Heipä hei, minä olen Metsiklainen ja tänään mä näytän tempun tällaisella kultaisella lompakolla tai tämmöisellä. Voi laittaa vaikka puhelimen sisällä ja sit se pysyy siellä tai kuitenkin tämmönen lompakko tai joo. Ja me laitamme sinne patakympin, pistämme kiinni, taikaisen simsalabim ja tuon heilautus ja sitten avaamme sen. Sieltä tulee, onko se patakymppi? Ei ole patakymppi, vaan joku muu. Pistämme tämän vaikka talteen tuon taikasauvan kanssa. Näin. Ja simsalabim ja näin. Ja sieltä tulee patakymppi. Otamme nämä molemmat. Laitamme nämä molemmat tänne sisään. Taikasauva, simsalabim. Taikasauva, näin. Ja avaamme tämän. Olemme kadottaneet molemmat. Mutta haluaisin saada ne ehkä takaisin. Joten pistämme tämän siis kiinni ja simsalabim. Tästä yhteys. Noin. Nyt meillä on nämä kaksi. Kiitos oikein paljon kun katsot videon ja nähdään ensi jaksossa.